Niin. Tää on sitten myöhemmin. Anteeksi. Eiks niin? Anteeksi. Anteeksi, joo. Tää heitetään viiva. Tätä vedetään pienemmäksi. Tätä Kokkiviiva. Ei 2 puikkoa. Se on 1 puikko per hole. Ei. Sitä paitsi sun puikot on paksumpi. Mitä nöpöttääkö tää? Tää nöpöttää muuta. No kiva. Nöpöttää muuten, No, niin ja sulla jöpöttää. Nöpöttää, niinkö? Ei mulla nöpöttää. Pia nöpöttää ja Villeli jöpöttää. Ei mulla. Joo. Ei mulla jöpötä. Jöp. Tänne asti tuntuu. Ei kyllä tunnu. Kyllä. Ei ihan totta, mä et halua tietää. Miettii tätä. Te on mikä hito. 6 reikä, täyttö, aukko, puikko. Saatko joku ihmeen dosentti? Dosentti. Panodosentti. Panodosentti. Siis no, Seksidosentti. en mä mikä seksidosentti. Sä oot oikeesti seksidosentti. En oo. Sä oot meidän luokan seksidosentti. Kui? Sä oot kokenut. En. Niin, oot. Ja millä perusteella? Sale, ootko niin kokenut? Vaikka sä oot kerran niin nuorempi. Sillä voi Sä oot olla, Entä sillä Rudi? voi, Teemu, sillä voi olla enemmän muijia, mut sulla on enemmän varmaan you know. Aha. Niin on Romppu sanonut, että sä ei ikinä pannut perseensä. Onks se? Teemu on, mä tiedän. Kauniit ikkunat. Tunnustavaa, tää Ootko jää sä tänne tää häpäissyt- keskustelu. Oot sä häpäissyt sun peniksessä, kun tuolla annuksessa? Ville on. En muuten ole. Kyllä muuten olet. Mä oon. Mä oon vähän vetänyt sitä. Niin. Älä kolkista paljon. Eli mulla on pakko ottaa toi. Pysy herää. Vähän pullaa, joo. Vähän pullaa. Vähän pullaa. Se on kiveksessä saatana. Voi lailan pallit suussa. Tää pullaa. Venaa. Tää pullaa. Pullaa. Älä. Joo. Hyväkö? Miksi repisit? Mä oon Teemu aina tykännyt susta. Mä kyllä rakastan sua. Mulla on nyt Mäkin. Lyökiä lihapullia, aika vitun vähän ylistämään. Rudi, mikä tää juttu, että sä kirjoitit sen Irkki, että mä oon aina tykännyt teistä pojat. Mä en tiedä. Mäkin oon aina Rudi tykännyt susta. Ei se mitään pahaa, jos tykkää pojista. Ei se mitään pahaa, jos se löytyy vasta nyt. Mäkin aina tykkään pojista. Ville, missä sun käsi on? En mä tiedä. Missäkö se menee siellä tässä? Pia, missä Villen käsi on? Ai, Pia. missä Pia, missä mun käsi on? En mä tiedä. En mä tunne mitään. Mitä jos sun tissi? Ei oo. Osta sun tissi. Pieni pissa. Ei kun tissi. Pieni pit. Nyt mä leikkaan kalevaa. Nyt. Ai tässä olet. Vois kyllä. Joo, joo. Näin me jos me mennään huomiseen iltapäivään. Tänään mitä tuon kuvauksen tähän aikaan. Kyllä tässä näkee mustia hahmoja. Ja äänet kuuluu nää just kuninkaan. Hudikyössä Kun tää pääsee ei tänään juttuja. Fimppiin käsiksi, jos se olisi lähtenyt alasti uimaan. Odotka, mitä jätkät? No, Mä kävin oksentamassa vähän.